Seuraavaksi lavalle tulee nuori herra Anton Mehias. Hän piti ensikonserttinsa 8-vuotiaana, soitti siinä muun muassa 12-osaisen oman sävellyksensä, 12-osaisen preludisarjan. Eikä se siihen tyssännyt. Hän jatkoi siitä Sibiksen nuorisosastolle. Viime vuonna hän voitti pohjoismaisen pianokilpailun ja pyrki ja pääsi 3 eri kansainväliseen kouluun, Pietariin, Juilliardiin ja Curtis-instituuttiin. Hän valitsi tämän viimeisen ja sinne hän lentää takaisin huomenna aamulla, kun tästä keikasta selviää. Tervetuloa lavalle Anton Mehias! Eli siis mä soitan Chopinin Fantasin F-mollissa, opus 49.